tosta kaverilta on ajamassa tuohon himmaan, asun tässä ihan lähellä. Onks mulla paljon vauhtia? Mä ajoin kyllä aika hiljaa. Teillä varmaan oli ai jaa. Kun mä aika hiljaa ajoin, kato, että kumminkin ei oo valoja, niin... Rekisterissä on kumminkin vehjä. Mulla ei kilpi tippunut. Pitäis hakea varmaan poliisilaitokselta semmonen joku lupa, että saa trafil tuuda. Sillä kai. Mulla on pahvikilpi siinä nyt. Tää rekisterissä on. Jos sä sillä meinaat liikkua, niin hommata se kilpi ja pistää siihen valot. Juu, totta kai. Et. Mä ajan tästä nyt himmaan kumminkin rauhallisesti. Mikäs sun nimi on? Mikä? Asut sä tässä jossain lähellä? Tossa noin vähän Leiriaholta tonne päin Haapaniemen tieltä, tätä tietä tonne päin. Ei mitään, sä pistit mulle mopon kuntoon. Totta kai, että... Takarenkaskin on aika lailla silloin. Niin on. Onkohan se viritetty? Voi se vähän olla aina. Täytyy ajaa varovasti sille. Ei saa hullutella. Voin mä sitä vakioskin laittaa totta kai. Joo. Ei meitin tarvitse suunnilleen. Joo. Ei siinä. Joo. Hyvää illanjatkoa vaan. Juu, moro. Jumalauta.